Ja lopputuote vähän, se kuitenkin. Tää on Elias, niinku tiedätkö joku semmonen yläkoulun tiedeprojekti. Tiedeprojekti. Nightshot plus päälle. Double bogey. Double eagle. Tästä tulee kovaa kamaa. Niin, tässä on samanlainen tässä on Lorenzo. Se on vaan saanut hyvän hateen. Ei mä en ymmärrä, onhan se No niin, millä me mennään? Ei, mutta se on se aika. Ketkä pelaa? That's me! Saadaanko happutervehdys? Voi. Arvon ylioppilaat! Omislakki päähän. Yeah! Check. You do you. Breakdance tai jotain. Wow! Nyt mä haluan muistuttaa, että tässä on ne herrat, Joo, hyvä Sakke. Niin Tässä oli se, että mä haastelin silmälaseen pääsin, mitä et oikein näe. Muista aina, että mä oon hänen. Niin. Mä avaan siis kumpapulloa tässä toisella kädellä ja toisella kädellä pidän puhelinta. Varo mitä sanot, seuraava HDP-video tulossa. Niin totta. Varovasti. Joo, tää tulee nyt sit tohon Hot Dog Boysiin. Et voi vetästä sit jotkut. Kato, mä oon ammattilainen, että mä saan tän tälle. Ystävyyssuhteet Joo. pilaavan spiikin tähän. Hyvää vappua. Joo. Toi on hyvä. Toi on aina hyvä kommentti. Pelkkää vaahtoa. Joo, se siitä kato. Mä haluaisin vaan nyt tässä välissä ottaa tämmösen, kun mä ajattelin, että tää on hyvä hetki nyt, siellä on 7 vielä. Vähän vielä. Ehkä näkyy. Joo. Hyvä Jesper, mulla on kaadettu aivan täyslassi kuormiin. Tää on niin vanhaa. Jotain Otaks makuutettia? haustekamera pois päin. Saako hän ajalalla? Ei saa. Ei vai oikeesti kuulemma. Niin. Aivan. 2 jalalla. Aivan. Kiitos teille. Tee. Meikä mandoliinilla on kyllä yksi jalka tässä pöydällä koko ajan. Kysytte. Halo? Joltain. Lähettäkö apua? Mä olen hämmästynyt! Mä olen... Temppu! Tää on Olli. Editoija. Roll a clip of Olli. Olen parempi. Ja hattuhan pyörii. Tää on varmaan. Oh my god. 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 Ain't no way. No way. Jumalauta. Pikku POV pakko.
Ota siitä. Tommonen vero. Jos sä sopeimman saat. Petteri Orpon hallitus tulee. Sulla on täällä vielä niinku setti. Setti. Pitäisikö viedä roskat tänään? No, vähän hakea kahvia. Hei, sokkapulla.